Moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Mä ajattelin, että me voitais tänään jutella L'Orealin uudesta Lumi Magique Cushion Make-voiteesta. Mä en tiedä, ootteko te vielä koskaan tavannut kauneustubettajaa, joka ei olisi kovin innoissaan uusista make-voiteista, kun niitä tulee markkinoille. Tämä pätee myös minuun. Mä kävin tuolla L'Orealin kevätlounastilaisuudessa. Aivan ihana pinkkiä joka puolella. Mulla on varmaan kuviakin siitä Instagramissa. Ja ne tosiaan esitteli vähän uutuuksia, että mitä niiltä tulee tänä keväänä. Ja yksi niistä ihanimmista aivan ehdottomasti ja söpöimmistä oli tämä Cushion Foundation. Eli tämä on tämmöinen Dewy Glow Foundation. Eli tämä tekee tosiaan kauniin hehkun. Hehkuisan ihanan lopputulokseen. Tässä on erittäin hyvän kokoinen peili. Se on koko tämän pakkauksen selän kokoinen. Tässä tulee tosiaan applikaattori, tämmönen sieni. Siis älyttömän hyvä työssänsä. Mä yllätyin niin paljon tuosta kaverista. Ja sitten tosiaan kun tän aukaisee, niin täällä on tää sieni ja tätä sientä taputtelemalla tulee se itse tuote. Mä ajattelin, siis tää on mun itse käyttämä sieni, mä äsken näytin teille sen valkoisen, koska se vaan on nätimmän näköinen kameran edessä. Mä ajattelin, että mä näytän teille mitä mä laitan tän ja sen jälkeen mä kerron teille, että mitä mieltä mä tästä oon. Elikkä mulla on tosiaan täällä laitettu kasvoille mun normaali peitevoide. Mä tykkään käyttää sitä Jo Blascon semmoista highlighter, oliko se extra light nimeltään semmoinen highlighteri. Ja tosiaan se antaa ihanan myöskin hehkun tuonne pohjalle, kun puhutaan tällaista hehkuvasta. Ja niin kuin näette, mä taputtelen tämän paikallensa. Ja tää tosiaan peittää tosi kivasti. Yhdellä kerroksella sä saat tasotetun ihon. Sun iho on ihanan tasaisen oloinen. Ja sitten jos mennään tonne, että kerrostetaan sitä. Tehdään yksi kerros, sen jälkeen laitetaan toinen, niin siitä tulee tosi kivan peittävä. En sanoisi, että se on niin kuin täysin peittävä, mutta siellä keskiluokassa. Ja tässä on sekin, että jos et sä haluat taputella, niin sä voit myöskin vetää. Eli kun sä vedät sitä, niin siitä tulee semmoinen, en menisi sanoa mattamainen, mutta siitä tulee ihan selvästi semmoinen pikkaisen tasaisempi, ja sitten kun sä menet ja taputat, niin siitä jää semmoinen hehkuvampi, heleempi lopputulos. Highlighter not needed necessarily. Mä laitan myös mun concealerin päälle, mutta tosi kevyesti. Me emme saa näyttää siltä, kuin meillä olisi erilainen, eri mallia oleva pää. Tämä on erittäin kätevä pakkaus. Mä näen jo itseni ottamassa tämän mukaan joka puolelle. Se on jo mulla ollut koulussa mukana, mutta heti kun mä lähden esimerkiksi käymään mun sukulaisten luona, niin se lähtee mukaan. Okei, eli mitä kysymyksiä teillä saattaa tästä olla? Mitä värejä tulee? Eli täältä tulee ykkönen, joka on kaikista vaalein. Se on mulla tällä hetkellä kasvoilla. Sopii tosi vaaleille iholle. Ei tee mitään sellaista niin kuin liian tummaa, mutta sä huomaat, että sulla on semmoinen hehku iholla. Jep. Sitten on kolmonen. Tää on mun ihosta pikkasen tummemmalle. Eli sanotaan sillä tavalla, että jos sä käytät vaaleilla iholla ihan inasti itse ruskettavaa, tai sä oot just pikkasen päivettynyt, niin kolmonen on niin hyvä. Tää sitten taas, jos et ole minä, niin totta kai käykää ihan tsekkaamassa itse niitä, miten se menee. Ja sitten meillä on nelonen, eli taas
pikkasen tummempaa. Eli niin kuin huomaattelin sitä ja kakkonen välistä. Tämä hämmennytti mua ensin pikkasen, mutta sitten mä olen tottunut jo tähän ajatukseen. Ja sitten meillä on seiska, eli tämä on kaikista tummin. Tämä on nyt sitten niille itse ruskettaville ihanille naisille. Eli niitä oli tosiaan 4 sävyä. Nämä on niin söpöjä kuin karkki. Yksi asia, mitä teitä varmaan mietityttää, on se, että toimiiko se applikaattori. Eli niin kuin näitte, niin tämä applikaattori toimii. Se homma tässä on se, että tämä on uudenlaista, tämä ei ole pelkästään niin kuin jonkunnäköistä vaahtomuovia lätyskässä, vaan tämä on sellainen, että se meikkivoide ei pitäisi imeytyä tänne kiinni. Toinen juttu tuosta meikkiapplikaattorista on se, että tämän voi pestä esimerkiksi puhdistusöljyllä. En ole kokeillut vielä Sivelin shampoota, mutta ihan niin kuin puhdistusöljy. Sä hierot sen tähän applikaattoriin, otat ihan pikkasen vettä ja teet siihen sen vaahdon, että se lähtee sieltä pois ja sen jälkeen huuhtelet. Ja se on, pitäisi olla niin kuin good to go. Mä aion justiinsa kokeilla tätä, koska tää on kärsinyt hieman, hieman menossa. Mutta se näyttää sen, että mä oon oikeasti käyttänyt tota ja mä oon oikeasti niin ihastunut tähän meikkivoiteeseen. Good God. Joo. Sitten te varmaan haluatte tietää vielä, että minkälaisia vaikutuksia tällä on. Eli mitä mä oon itse huomannut on, että on aivan ihanan kosteuttava. Jossain vaiheessa päivää, jos sulla on vain yksi kerros, niin sun täytyy ottaa ja pikkasen taputella sieltä täältä, mistä sä näet, että on kulunut siinä, missä sä saatat koskea kasvoihin johonkin kohtaan. Ja tasoittaa tosi upeasti, aivan ihana, niin kuin tasaisen näköinen iho. Tähän on kiva ruveta rakentamaan bronzerilla ja jollakin ihanan heleellä poskipunalla upeata meikkiluukkia. Mutta tää myös peittää. Eli ne alueet, missä mulla on epätasaisuutta peitetty, tummat silmän aluset ton concealerin kanssa, peitevoiteen kanssa, peitetty, se pystyy peittämään sen, mitä sä haluat peittää. Muutamalla taputuskerralla, niin you're good. Mun mielestä tässä on aivan ihana, heleyttävä lopputulos. Mennään kevääseen ja L'Orealin mainoskampanja tälle tuotteelle on aivan ihana, hempeä, vaaleanpunainen, Pariisi. Oh, niin ihana. Oottakaa, kun te näette noita mainoksia, ne on niin sepäjä. Eli tästä tulee tosi semmonen ihanan nuorekas, jotenkin raikas, helee, hehkuva, en mä tiedä, tosi keväinen fiilis. Aivan niin kuin nappi tuoda ulos tällainen pieni söpöliini juuri ennen kevättä. Mikäs olisi kivempaa kuin nähdä tällainen sun meikkipöydällä? Aivan. Mä haluaisin näyttää teille tämän L'Orealin Cushion Meikkivoiteen, koska se on ollut aivan mun suosikki siitä asti muutama viikko sitten, kun mä sain sen. Mä oon käyttänyt yhden ainoan päivän muuta meikkivoidetta. Ja kaikki muu on ollut tätä, koska tämä sopii mun arkeen niin älyttömän hyvin. Se ei peitä liikaa, se on tosi freesin näköinen. Joo, erittäin hyvä. Okei, joo, video oli tässä. Tulkaa tosiaan moikkaa mua somessa tässä videoiden välillä. Muistakaa tykätä ja tilata ja kommentoida ja saa jakaa tätä videota. Mä olen tosiaan Meikkibeibi joka puolella somessa. Tule mun kanssa juttelee videoiden välillä. Jep. Okei, mut nyt mä lähden. Moi moi! Mua.